alueelle, mistä tässä on aikaisemmin tänään puhuttu, mutta nämä asiat liittyy kyllä hyvin konkreettisesti myös tähän eurokriisiin ja voi ehkä sanoa globaaliin talouskriisiin, joka alkoi jo noin 4 vuotta sitten Yhdysvalloista. Tosin en tiedä, onko tämä sana globaali talouskriisi nyt ihan oikea. Jossakin Kiinassa ja Intiassa se on kai näkynyt lähinnä sillä tavalla, että tuotannon kasvu on vähän hidastunut. Et mun mielestä käsittääkseni siellä niin talous on varsinaisesti missään kriisissä ollut kylläkään viime vuosina. Mutta tästä finanssikriisistähän seurasi sitten Suomessakin se, että vuonna 2009 meille tuli vientilama, eli viennin kautta se heijastui Suomeen. Tuotanto väheni 8% 1 vuoden aikana. Ja se on sitten näkynyt muun muassa siinä, miten julkiselle taloudelle on Suomessa käynyt. Puhutaan paljon niin sanotusta kestävyysvajeesta. Mä yritän tässä vähän avata sitä ja pyrin sitten myöskin, kun täällä on peräänkuulutettu näitä vaihtoehtoja, niin tuomaan jotain vaihtoehtoa sitten siihen, miten tähän vajeeseen voitaisiin vastata. Tämä kestävyysvaje on tällainen uudissana suomen kielessä. Sillä oikeastaan tarkoitetaan sitä vajetta, mikä julkisessa taloudessa on. Yleensä se suhteutetaan kansantuotteeseen, eli siihen tuotannon arvoon 1 vuoden aikana, 1 vuoden vaje. Tässä on erilaisten tahojen tekemiä laskelmia Suomen julkisen talouden kestävyysvajeesta suhteutettuna kansantuotteeseen. Tuolla oikeassa reunassa on tämä kuukausi, jolloin tämä laskelma on julkaistu. Nämä on nyt pikkuisen vanhoja jo viime keväältä tai viime vuodelta. Hyvin mahdollista, että tänä päivänä, jos näitä laskelmia päivitetään, niin saadaan vähän erilaisia tuloksia. Mutta kuten tästäkin voi jo huomata, niin aika laaja kirjo erilaisia vajearvioita Suomelle on esitetty. Jos muistaa, että meidän kansantuote on melkein 200 miljardia euroa, niin silloin tuo 0,5% tarkoittaa suunnilleen 1 miljardin euron vajetta, ja tuo suurin arvio liikkuu jo tuolla 15 miljardin euron paikkeilla. Eli tämän verran niin kuin näiden väitteiden mukaan olisi vajetta Suomen julkisessa taloudessa. Kun puhutaan kestävyysvajeesta, niin sillä ei tarkoiteta suoraan sitä vajetta, että päästäisiin nollatilanteeseen, tasapainoon, vaan näissä laskelmissa oletetaan, että julkisen talouden pitäisi olla ylijäämäinen, jotta voitaisiin sitten varautua tulevina vuosina ja vuosikymmeninä väestön ikääntymisen aiheuttamiin eläkemenoihin ja hoivamenojen kasvuun. Esimerkiksi valtiovarainministeriö tässä omassa arviossaan lähtee siitä, että sen ylijäämän pitäisi vastata 4% meidän kansantuotteesta 4 vuoden päästä vuonna 2015. Ja samaan aikaan se sitten arvioi, että se alijäämä olisi 4 vuoden kuluttua suunnilleen 1%. Nythän se on jonkin verran enemmän tällä hetkellä. Mutta tästä sitten yhteenlaskemalla, eli pitäisi 1% alijäämästä päästä 4% ylijäämään, niin seuraa se, että tämän laskutavan mukaan niin 5% alijäämä olisi julkisessa taloudessa. Tässä toinen laskelma, eli tämä palkansaajien tutkimuslaitoksen laskelma viime keväältä sekin. Tätä on esimerkiksi täällä PP:n blogipalstalla Eero Lehto, joka tämän on laatinut tämän laskelman, niin esitellyt vähän tarkemminkin. Tässä ihan vaan tällainen yksinkertainen kaava, mikä siinä hänen esittelyssäänkin tuodaan esille. Eli kestävyysvaje ikään kuin koostuu 3 seikasta.
siinä pitää ottaa huomioon ne, mitkä on jo tähän asti kertyneen velan korkomenot silloin lähtövuonna. Mitä suuremmat ne on, mitä suurempi on vaje. Sitten toiseksi pitää ottaa huomioon se, että mikä silloin laskelmien lähtövuonna on se julkisen talouden alijäämä. Se pitää lisätä siihen. Ja kolmantena sitten ottaa huomioon tämä ikääntymisen aiheuttava menopaine, ikään kuin sieltä tulevaisuudesta diskontattuna tähän nykypäivään tai vuoteen 2015. Ja tässä Palkansaajien tutkimuslaitoksen laskelmassa on arvioitu, että nämä korkomenot vajaa prosentti kansantuotteesta vuonna 2015. Sitten PT arvioi, että vuonna 2015 julkinen talous olisi ylijäämäinen 2%, jolloin meidän voidaan merittää tuohon -2%. Eli kun se on ylijäämäinen, niin se silloin pienentää tätä kestävyysvajetta. Ja kolmantena seikkana sitten tämä ikääntymisen aiheuttama menopaine on arvioitu niin ikään noin 2%. Ja nämä tekijät sitten summaamalla on päädytty tuohon 0,5%. Kuten huomasitte, niin siinä oli aikamoinen kirjo näissä arvioissa, 0,5%:sta 8%, ja sekin jo kertoo siitä, että nämä laskelmat on keskiä erilaisille lähtöoletuksille, taustaoletuksille. Niissä otetaan huomioon iso joukko erilaisia tekijöitä, joita sitten arvioidaan vain erilaisilla perusteilla, että mitä ne voisi olla, miten ne voisi kehittää. Miten tuotanto kehittyy, miten työllisyys ja työttömyys kehittyvät, miten väestömäärä kasvaa, paljonko Suomeen tulee maahanmuuttajia, miten väestön ikärakenne muuttuu, kuinka pitkään tehdään töitä, missä iässä eläköidytään, miten terveys- ja hoivamenot kehittyy tulevaisuudessa, mikä on korkokanta. Nämä laskelmathan loppuu tavattoman pitkälle, siis jopa esimerkiksi valtiovarainministeriön laskelma loppuu aina vuoteen 2060 asti. Ja on tietysti helppo ymmärtää se, että me voidaan hyvin vähän sanoa mitään kovin varmaa siitä, mitä taloudessa tapahtuu seuraavan 50 vuoden kuluttua. Me ei oikein tiedetä, mitä tapahtuu ensi vuonna. Elikkä siinä mielessä nämä laskelmat on tosiaan hyvin herkkiä erilaisille oletuksille, eikä ole mikään ihme, että eli instanssit ovat sitten päätyneet hyvin erilaisiin tuloksiin. Sellaisen seikan olen näissä huomannut, että niissä ei julkisen sektorin varallisuutta varsinaisesti oteta huomioon, sen käyttöä sellaisen sinänsä. Nämä on herättäneet myös taloustieteilijöiden keskuudessa paljon keskustelua. Esimerkiksi kansantaloudellisessa aikakauskirjassa siitä on käyty keskustelua Aalto-yliopiston professori Pertti Haaparanta antoi aika murskaavan tuomion näille VM-laskelmille. Hän pitää niitä hyvin, hyvin puutteellisina. Niissä ei oteta huomioon läheskään kaikkia seikkoja, jotka pitäisi ottaa huomioon. Esimerkiksi julkisilla menoillakin on myös kasvuvaikutuksia taloudessa. Tässä hieman vielä taustaa. Ihan tällainen suppea kuvio siitä, miten meidän julkinen talous on ollut ylijäämäinen ja alijäämäinen viime vuosien aikana. Julkinen taloushan ei ole pelkästään valtion talous, niin kuin voisi äkkiseltään ajatella. Kunnat ja kuntayhtymät, jotka luetaan tuohon paikallishallintoon, on itse asiassa esimerkiksi työllistäjinä monta kertaa suurempi osa julkista taloutta kuin valtio. Ja kolmas oleellinen osa sitä on sosiaaliturvarahastot, joihin luetaan myöskin työeläkerahastot. Ne
ovat tässä tuo ylimmäinen pylväs, joka on jatkuvasti ollut ylijäämäinen. Ne ovat tuottaneet parina viime vuonna noin 5 miljardia euroa ylijäämää. Eli se tarkoittaa sitä, mikä on niiden saamat tulot miinus menot. Tuloina on laskettu ne maksutuotot ja sijoitustuotot ja vähennetty sitten maksetut eläkkeet. Sen sijaan siinä laskelmassa tai näissä luvuissa ei ole sisällä sitä, miten niiden omaisuuden arvo on muuttunut. Sehän on vaihdellut tässä vuosien mittaan. Se ei kuulu tämän vuosittaisen ylijäämä- tai alijäämälaskelman piiriin. Paitsi että työeläkerahastot on ollut ylijäämäisiä, niin valtion talouskin on ollut joinakin vuosina ylijäämäinen. 90-luvun alussahan se oli rankasti alijäämäinen ja on nyt ollut pari vuotta myöskin hyvin selkeästi alijäämäinen. Tosin kun nämä on euromääräisiä lukuja, jos näitä sitten suhteutetaan kansantuotteeseen eli tuotantoon, niin tuo alijäämä ei esimerkiksi 2009 ja 2010 ole enää ollenkaan niin suuri, ei ole niin suuri kuin mitä se oli 90-luvun alussa, vaikka ne tässä euromääräisesti näyttää yhtä pitkiltä nuo pylmää. Kolmantena sektorina on sitten tuo paikallishallinto, eli kunnat, jotka on viime vuosina olleet pääasiassa alijäämäisiä. Tosin täytyy sanoa, että kuntien tilannehan vaihtelee hirveän paljon. Meillä on joitakin kuntia, joilla menee varsin hyvin, jotka on aika rikkaita, tuottaa ylijäämää, suurin osa kyllä osa kunnista, niin on talousongelmissa. Tämä valtion talouden alijäämä tuossa on ollut 80 miljardia, ja nyt tälle vuodelle luki tuossa tämän vuoden kolmannessa lisäbudjetissa, että sen arvioidaan olevan tämän alijäämän tänä vuonna 6,5 miljardia euroa. Ja ensi vuoden osaltahan on puhuttu 7 miljardin alijäämästä. Eli nämä alijäämät on tässä nyt kyllä valtion osalta pienentymässä. Sitten yksi sellainen kuvio, josta harvemmin julkisuudessa puhutaan kokonaisuutena, tai sanotaan niin, että meillähän puhutaan kyllä tästä alemmasta käyrästä, eli miten julkisen sektorin velat kehittyy, mutta ei ole kiinnitetty juurikaan huomiota siihen, mitkä on julkisen sektorin rahoitusvarat. Tässä kannattaa nyt muistaa sitten, että julkisen sektorin luettiin ne työeläkerahastot. Ja ne muodostaa suurin osa julkisen sektorin rahoitusvaroista on työeläkerahastoissa. Osa niistä on erilaisissa osakesijoituksissa. Ja tämä käyrä kertoo myös siitä, miten niiden osakesijoitusten arvo on muuttunut. Esimerkiksi vuonna 2000 tämä niin sanottu teknokupla puhkesi, osakkeiden arvo putosi. Ja sitten tässä näkyy jo vuonna 2008 osakkeiden arvot putosi selkeästi ja työeläkerahastojen varat, myöskin valtion rahoitusvarat putosivat silloin. Luultavasti tänä vuonna tulee taas tuo ylempi käyrä putoamaan alaspäin. Mutta sillä tavalla mielenkiintoinen käyrä kuitenkin, että viimeisen runsaan 10 vuoden aikana niin eihän Suomen julkinen sektori ole niinkään velkaantunut, enemmänkin sen varallisuus on kasvanut, kun sitä tarkastellaan kokonaisuutena. Viittasin näihin työeläkerahastoihin. Kesäkuun lopussa niiden sijoituskanta oli 140 miljardia euroa, ja sen jälkeen se on jonkin verran laskenut kesän aikana, osakekurssit ovat laskeneet. Tätä voisi verrata vaikka siihen, että meillä maksetaan tänä vuonna suunnilleen 20 miljardia euroa työeläkkeitä. Eli ihan noin yksioikoisesti laskien, niin 7 vuodeksi melkein riittää meidän nykyinen työeläkerahastojen sijoitus tai omaisuus.